thugs. They wanna count the slugs, can't come around here and fuck with us. Robbing like a motherfucker, suck. Can you pitch a middle finger out the window, get fucked off? No niin, eikäs moro teille tulee siis uuden videon parin musta kannattaa videosta ja teiltä kanava ja nyt on siis Hello Neighborin parissa ja nyt siis yritetään päästä tuonne talolle ilman että se naapuri näkee. Muistakaa myös tykätä videosta ja olen menossa siis ensi viikolla Hollantiin, joten kommentoikaa mitä videota sieltä tehdään. Koska on syysloma, niin olen menossa Hollantiin, niin kommentoikaa mitä videota sieltä tehdään. Mutta nyt yritetään mennä tykätkää videosta. Kommentoikaa, ootteko te ikinä pelannut Hello Neighboria. No niin. Otetaan tuosta ovi auki. Se nukkuu. Joo. Yritetään mennä tonne vaikka. Se on kai lukossa. Täällä on jotakin. Tonne ei pääse. Se on tossa jotain tollasia. Nukkuuko se vielä? Se kai näki ehkä. Okei. Se venyttelee. Sä et voi suuttua mulle, koska mä en oo siellä puolella. No niin, menepäs nyt sisälle. Niin, kiitos. Tutkitaan näitä pihamaata nyt ensin. Täällä on huahoa. Täällä on joku kellari. Eikä toi etuevi ei ole paras paikka lähteä. Kun mennä sisälle, siinä on kai jotkut kivet, et tonne ei pääse. Pääseekö näitä tikkaita? Ainakin Joni teki tästä videon, joten se mei näitä. Hän meni näitä tikkoita pitkin. Ja se jättää oven auki vielä. No. Ja mun pitää ostaa ihan tuohon noin. Toi on kai se. Ei, nyt se tuli. Se tuli. Pitää kai tutkia toi koko talo. Mä en yhtään kuullut, että se tuli. Okei, tossa oli jotain. On haatikoi. Niku vaan tolleen. Me voidaan kai heittää. Se tyyppiä tällä lahtikolla. Tidi. Yritä etsiä se. Okei, siis se. Tää, mähän heitin sitä. Okei, siis se menee.
Ne tulen katsomaan sinun autoa kuule nyt. Pystyisiköhän näitä tikkoita pitkin jotenkin menemään? Ikkunasta, hei. Mä särkisin sen ikkunan vaikka jollakin. No, otetaan tosta taas tommonen laatikko. Äkkikorku. Melkein päästiin jo tonne pidemmälle. Ja tutkitaan nyt tätä meidän taloa vähän. Vihainen naapuri, kyllä. Okei, tuolla ei ollut hirveästi mitään. Hirveästi tässä naapurissa on talo, mutta pääsikö niin? Tuo näyttää hieno, siellä on joku tämmönen mökki tuolla ja tuollakin on. Tonne ei päässyt se tämän pelin idea on vaan päässyt tonne taloon näet päästiin. Okei. Eikö se nähnyt mua? Ei, hyvä. Joku, mitä se tulee? Moro. Eikö haittais, mä menen sun taloon. Piilo tänne. Mä oon piilossa. Olen piilossa, hihihi. Nyt se näki mut. No niin. No niin. Ja tulee mainos. No, yritetään vielä ainakin kerran. Okei, nyt vaan yritetään päästä sinne. Siellä se on. Se juoksee paikaltiin. Pääsisköhän tonne nyt? Nyt kun sä laittaneet oven jotenkin kiinni. Mutta sä nyt... Miten sen kädet tulee tosta ikkunan läpi mukaan? Kelaa vielä kerran. Nyt sitä ei näy. Miten se aina oottaa? Niin. Noin. Miten se piilotekniikka on joka hyvä? Se nukkuu. Se muuten nukkuu tuo. Nyt on ehkä meidän tilaisuus. Tuon on pesutila. Jääkaappi. Meillä on aikaa tutkia niitä. Ehkä tuonne yläkertaan pääsee jotenkin. Minä sen tovi kiinni. Kiitos. Okei, sieltä tulee vettä. Tuossa on jo matto.
Nyt on se auki. Ja sen saa tostakin. Tota ei vissiin saa. Mä menen tohon noin, mä näen mitä siellä on. Siellä ei mitään. Joo. No. Lähdetään herättää sen. Moro. Kiitoksia kun katsoitte videon. Muistakaa tykätä, tilata. Se on ensi kertaa. Moro.